Kerromme nyt lyhyesti käytännön esimerkein, mitä Arrain mikrologiikoiden 4. sukupolvella on mahdollista toteuttaa. Tuotesarjan mallimerkintänä on ABB ja lisäksi demosalkussa on erillinen 4,3-tuumainen SH300 operointipaneeli, PT100 lämpötila-anturi skaalattuna 0-10 voltin analogiatuloksi, matkapuhelin, pulssianturi, lähestymisanturi sekä jännitelähde. Itse Array ABB on demossamme 12 ion versio sekä lisäksi erillinen GSM-yksikkö. Esiteltävässä tekniikassa ei sinänsä ole mitään uutta. Sen sijaan kyseessä olevien laitteiden hinta on nyt saavuttanut tason, jossa niitä voidaan aidosti käyttää myös perinteisen teollisuusautomaation ulkopuolella. Siis esimerkiksi talotekniikassa, maataloudessa, kasvihuoneissa sekä kesämökkien ja veneiden murtohälyttiminä. Laitteista on mahdollista rakentaa 2-tasoisena versiona. Erillinen GSM-yksikkö, jossa on 2 kertaa digitaalitulo ja 2 kertaa digitaalilähtö, vakiomuotoisen tekstiviestin lähetys yhteen GSM-numeroon ja 1 lähdön ohjaus tekstiviestillä. Toinen tulo ohjaa toista lähtöä. Esim. Murtohälytyssilmukka kytkee päälle sireenin. Lisäksi tarvitset vain SIM-kortin. GSM-yksikön ja päälogiikan yhdistelmänä. Valittavissa ovat 12/22/24 ion mallit ja jopa 7 laajennuslohkoakin. Yhteensä oli 100 iota. Nyt käytettävissäsi ovat 0-10 voltin jännitetulot ja nopeat pulssitulot ja lähdöt, jotka ovat 10 kHz. 24-mallissa myös 2 0/4-20 mA tuloa ja lähtöä, jossa resoluutio 10 bittiä. Vapaamuotoiset tekstiviestit useille vastaanottajille sekä lähtöjen ohjauksen tekstiviestillä ja tilatietojen myös data-alueiden kyselyn GSM-puhelimella. Ja sitten itse demonstraation. Pakkas- ja ylilämpövahdit. Lämpötilarajat ovat esimerkissämme 5 astetta ja 27 astetta. Rajat ovat vapaasti parametroitavissa. Toisessa lasissa on jäävettä ja toisessa kuumaa mehua. Asetetaan lämpötila-anturi kylmään veteen. Lämpötilan laskiessa rajan alapuolelle järjestelmä hälyttää tekstiviestillä. Mittauksessa on hieman suodatusta, joka hidastaa viestin lähetystä. Tekstiviestin saapumisen jälkeen järjestelmä voi kytkeä päälle myös esimerkiksi lisälämmityksen. Asetetaan anturi seuraavaksi kuumaan veteen. Lämpötilan noustessa tulee vastaava ylilämpöhälytys. Tämän jälkeen järjestelmä voi käynnistää myös esimerkiksi lisätuulettimen. Kierroslukuvahti. Kierroslukuvahtia voidaan hyödyntää esimerkiksi pulssittavan vesimittarin tai energiamittarin seurannassa tai muuna käynninvarmistustietona. Murtosuojaus. Lähestymisanturin tai ovitunnistimen aktivoima murtohälytys tekstiviestinä plus mahdollisesti sireeni. Demossa viestin aktivoi käytännön syistä materiaalista heijastava valokenno. Murtosuojausta voidaan käyttää ajoneuvoissa ja veneissä, joissa se toimii 12 voltin akkujännitteellä. Lähtöjen päälle ohjaus tekstiviestillä, esim. Lämmitysryhmä. Lähetetään tekstiviesti tähti, tähti, W, Q, XX, tähti, 1, tähti, joka ohjaa lähdön XX päälle. Vastaavasti tähti, 0, tähti ohjaa lähdön pois päältä. Järjestelmä lähettää kuittausviestin OK onnistuneesta ohjauksesta.
Tilatiedon kysely. Tähti, tähti, RB1 tähti. Etälukee lämpötilan oloarvon. Demossamme vastaus saapuu 10-numeroisena kokonaislukuna, toisin sanoen desimaalipilkku puuttuu. SH300-operointipaneeli on käytännössä lisävaruste, sillä toimittamamme ABB:t sisältävät jo pienen LCD-näytön. Saatavissa myös ilman kustannuskriittisiin sovelluksiin. Sillä voidaan toteuttaa kuitenkin huomattavasti informatiivisempi käyttäjäliityntä erittäin edullisesti. Paneelissa on mahdollisuus myös reaaliaikaiseen 10 minuutin trendinäyttöön, jossa ei ole historiatietokantaa. Hinnoittelumme on varsin asiakasystävällistä. Erillisen GSM-yksikön listahintamme on 95 € ilman alvia. 12/22/24 mallien listahinnat vaihtelevat välillä 70–115 €. SH300-operointipaneeli on vastaavasti 95 €. Ohjelmointisoftat ovat ilmaisia ja USB-kaapelit maksavat reilun 10 €.